Presenting to continue. Dr. Galvani's office. Nyt ollaan jännän äärellä. Tuosta otetaan rahat talteen ja nyt ollaan siinä osuudessa, mikä minulle on blindia. Tätä osaa mä en ole aikaisemmin tästä eteenpäin mennyt yhtään. Eli nyt alkoi se blindi-osuus. Nyt nyt hieman saattaa ihan aavistuksen verran pelityyli muuttua rauhallisemmaksi. Tuolla on joku. Okei. I wonder. Ei oo kattoparruja, mihin vois mennä kiinni. Combination required, goddammit. Kombinaatio. Think. Tää äänimaailma on ihan loistava tässä. Oh, I love it. Älkää tulko tänne. Tää on jännittävä kohtaus. Keyhole? Anybody there? Probably not. Nice and easy. Pouch, sen mä otan mukaani. Tää ei oo mukavan näköinen alue. Tässä on hyvin vähän piilopaikkoja. Tää ei todellakaan ole mukavan näköinen alue. Oh, täällä on ihan hyvin vähän sen piilopaikka, mutta ei oikeastaan paljon mitään. Hello, rats! Oh my fucking god! Mä haluan testata tätä. Olisinko mä tässä tarpeeksi piilossa, jos tänne joku tulee? Mä en tiedä. Mutta possession. Wow, tuo näytti hienolta. Mennään äkkiä tänne. Creepy crawly. That's so cool. Mitä? Mä luulin, että mä tuun takaisin sinne nurkkaukseen, missä mä olin. Että se on niinku possession, eikä... Oh no! Mä en tuota edes tiennyt. No god damn it. Nyt tietää ainakin tuon sitten. Helekkari, että tuo oli... Ei ollutkaan sillä mitä mä oletin. Voi. No tässä sitä nyt samalla opitaan, niin kuin sanoi, blindiosuus lähti käyntiin, niin... Wait. Did you touch the door handle to Dr. Galvani's lab? Yeah, I think so. Damn it! Oh, meni jo. Then you have to scrub. The rats get their vital essences everywhere, the doctor said. Vital essences? Does that mean guts? I think so. So your hands need scrubbing. You're unclean. Nee, you're unclean! That's nonsense. Can't we just... No, I told you. With rubbing alcohol or white vinegar. All right. What is he doing there all day? Ambrose says he breeds rats that carry the plague. Your friends are ignorant. The doctor is a brilliant man. If anyone can save this city, it's him. The royal physician is going to save us. Meyer's new elixir is twice as good against the plague. I don't understand how Galvani can admire Sokolov. Royal physician or not, I hear tell he's a beast. A superstitious philanderer who spends more time with prostitutes than he does in the laboratory.
Is this what it's going to be like when we're married? It is, isn't it? I hope not. I'm telling you now, I don't have the endurance for it. Eli nyt mä saisin otettua näitä tyyppejä hiljaa pois häiritsemästä, jos mä vaan pääsen jommankumman kimppuun tässä. Mutta vau, tää äänimaailma on ihan loistava tässä. Alright, eli vähän se sai tuommoistakin infoa. F5 sen kunniaksi. En tiedä, ei minua vaan pelottaa, koska nyt... Mä en oikeesti tiedä, että miten tää peli tässä jatkuu, miten tää etenee. They're gone! Ei kumpikaan tullut tänne. Otetaas tuo tuosta taas. Fuck. Oh fuck. I have to keep this position. He says to bring a bottle, I bring a bottle. Joo. No sä siellä pyörit, joten... Annanpa asian olla. What was that noise? What was that noise? Goddammit, onko tuossa sitten tyyliin semmonen, että... Pitää rotolla päästä tarpeeksi kauas johonkin piiloon? Meleekö varmasti? Mä laitan F5 ja yritetäänpä uudestaan, koska... väärä nappi. Koska tuota niin... Nyt ainakin vähän tietää, että miten tuossa oikeesti tuo homma tapahtuu. Ja sitten mentiin jo. Creepy crawling! Mikä se timeri tuossa? Mä en oo ihan varma. Nopeasti johonkin piiloon. Fucking hell. Tää ei ole se paras paikka piiloutua, myönnetään. Olisiko uutta rottaa tässä lähettyvillä? Nope. Mä en vielä ihmistä pysty ottaa haltuun, niin god damn it. Okei. Okay. Kuunnella askelia, että tuleeko tänne tyyliin joku, että pitääkö ottaa alusta. Koska tuossa ei hirmuisesti enää ollut aikaa, mihin olisi voinut mennä. Mä veikkaan, että tää on se ainut alue, minne pääsi tarpeeksi niin kuin kauas piiloutumaan. Hei. Hei! No hei! Voi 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 voi! No niin, me ollaan taas täällä, höhö. Jännittävää, eikö totta? Vaikeaksi menee peli. Ihan hauska, että se on tällai... haastava tää stealth-ominaisuuden löytäminen tässä. Ei se auta kuin rohkeasti mennä vaan yrittää eri vaihtoehtoja. Where are you, my little mate? Mene! Alright. Nyt ollaan vähän se. Hyvin vähän se edetty taas. Tällä tänne myöskin pääsi. Yksi keino tosiaan oli mennä tuolla rota-avulla, mutta se nyt oikeastaan meni aika lailla pieleen ihtellä, niin... Antapa olla sitten. Where does this go? Onko täällä kettä? Ei. Sä et kahtunut tänne päin, on hyvä. Feeding log. Okei. Okay. Aikataulutuksia, että milloin pitää mitäkin tehdä. Joo. Alright. Kuulen kyllä rottien ääntä, mutta... Oh god, sä olit lähellä. God damn it. Täällä on jonkun käsi irrotettuna, mitä helkkari? Unbreakable metal door. Key needed. Huh?
Mitähän ihmettä? Meinasitko sä mukaan kuulla minut? Tietäis vähän sun patterni, että mitä sä teet siellä. Ja miten monta muuta tyyppiä siellä tyyliin on. Okei, mihin sä lähdet menemään? Nääks sä mua? Kyllähän sä mut täältä näet. Mutta mulla on vielä aikaa lähteä pois, jos se meinaa tulla liian lähelle tuo tyyppi. What are you gonna do? Jännittävää, eikö totta? Okei. Mennäs käymään täällä. Mitä? Custom food molli? No en mä nyt hirmuisesti ajatellut. Voi. Perhonen. No joo, jälleen mentiin. Ja tuota niin, yritetään vielä tätä possession homma. Sinne vaan. Ai yes. Sitähän minäkin. Ja tuota, joo. Vermin. Me kyllä enää tosta hirveesti kereetä. Joten mennään tähän. Tähän mennä. Ja joo. Sitten laitetaan. Oliko muuten mennä kokeilu hard? Onko täällä? Ei ainakaan vielä mitään. Ratvisera. Distillery District. Okei. Okay. Täällä ei oo siis. Ei oo siis tuota niin mitään. Runeja tai semmosia. Any chance you'll share your food with me tonight? Please, not now. Tuolta mä en pääse mitenkään, se on vaan tosi asia. Throw him overboard. Okei. Okay. We wait. Odotellaan. Pistetään tähän save. Koska mä ollaan pieni idea, että mitä mä aion tässä nyt tehdä. Mä otan tuon tyypin, kun se lähtee takaisinpäin menemään. Niin mä pistän sen pökertymään. Ja sitten. Sitten mietin, mitä alan sitten tekemään. Tulehan sieltä. No niin. Come on. Siinä niin. Siinä hyvä. Passa pitää ääntä eikä törmäillä mihinkään, koska sitten se porukka huomaa meiti. Ja sehän ei oo hyvä asia, kun minut huomata. Syödään mä tuosta, niin jaksa. Anything to loot? Kyllä mitään tuu vasta. Tuossa on jotain, mutta sekin taitaa olla ruokaa. Eiku, mitä? Onhan se ruokaa, no niin. Sinä nukut siinä. Mun pitää tuonne päästä. How the fuck do I do that? Haluat tuohonkaan kilauttaa ihtien. Nui justi. Pieni kolaus. Sekin riittää siihen, että vartijat on väestä, ha? God damn, tää peli on armoton. Tässä on jonkinlainen idea, miten täällä edetä, mutta minulla ei tällä hetkellä sitä oo. Olisiko sulta saanut jotain lootittua? Jos oli, niin mä taisin kyllä ottaa jo. En oo varma. En kiinnittänyt huomiota, mitä teen. Voi. Mä voisin väittää, että tätä kautta. F5, koska mä haluan edetä tästä alueesta. Mm.
voitaisiin jotenkin päästä tästä menemään. How the fuck? Haastava. Ja se on oikein mukava, kun on tällainen haastava. Plus mä ihan annan täydet pointsit tästä musiikista. Tää on niin mukavan kuulosta. So fucking nice. Another night, another patrol with you. Kyllä, taas tämmöstä tavallista työskentelyä täällä. Hetkinen, mietitään. Mietitään hetki. Se yksi tyyppi mahdollisesti nojailee tuossa ainakin koko ajan seinään päin. Mä en oo siitä varma. Nojaileeko se koko ajan seinään päin tai... Mitä se tekee? Voisin käydä yrittäen tällain vähän sen sniikisti kahtua, että mitä se tekee. Okei. Nyt mä voin tästä niinku vähän se turvallisesti vilikoilla, että mitä se tekee siellä. Onko se niinku yksin tuolla? Ei, se ei oo yksin tuolla. Se toinen tyyppi oli tuolla... Semmonen isompi kaveri. Patrollia myöskin teki. Mutta mitä sä teet? Sä seisoskelet aika kauan siinä nurkassa. Nojailet. Ihmettelet. Entä se toinen? Missä se toinen? Mumina kuuluu, eli se on sieltä varmaan tulossa. Okei. Okay. Hiljaa kun mennään eikä kolistella, niin mä pääsen tässä kattoon. Okei, okay, sä menet nyt tuonne päin. Minne sä jäät? Tässä ei näe. Hyny. Okei. Suunnitellaanpa hitaasti ja varmasti tää, ettei mene koko ajan pieleen. Oh, look at that! Pääsenkö mä nyt niinku... tänne? Pääsen! Mun ei tarvi noita ottaa. How about I do this? Hei. Pystynkö mä jotain tuota niin povereita aktivoimaan, joka mua auttaisi tällä hetkellä? Onko mulla runeja? Yksi kappale, Dark Vision. See in the dark and see living beings through walls include their field of vision, presence, sounds that make are also visible. Mä käytän tuohon, koska tuo mua hyödyntää aika paljon tässä vaiheessa. See in the dark, kyllä. Tää on hyvä. Nyt mä pystyn paremmin suunnittelemaan, mitä mä tuolla teen. God damn you, rat. Okei. Okay. Tuonne siis ei kannata mennä. Siellä on ihan vaan pirusti rottia, mutta... Siellä on kaksi tyyppiä, joo. Alright. Sä kahtelet tuonne. Ja sä kahtelet suoraan mua kohti. Come on. Joo. Milloin te molemmat kahtotte mielellään poispäin tai erkanette mahdollisimman kauas? Get to that chopper. Joo, toinen kahto on nyt poispäin. Miten te lähdette erkane? Come on. Show it to me. All seeing eye, the flaming eye of Mordor. Let me know if you want to gamble on the hounds again. You're such a chauffeur. Come on, erkaantukaa. Jompikumpi. Tämä pääsee. No niin, hyvä. Sä lähet poispäin, lähet poispäin, lähet poispäin, lähet poispäin. Joo. Just näin.
End Dark Vision. Sitten me laitetaan kylmärauhallisesti vaan ovi kiinni. Good, good. Se meni ihan jes, se meni ihan jes. Sitten sä oot edelleen nyt siellä. Okei, nyt mä menen tänne ottaa vuorosta, että mä pääsen sinut ottaan päiviltä, koska... ei tiedä mitä luuttia teitä joltakin voi ehkä löytyä. Hold F to keyhole, joo. Mistä? Tuosta. Joo. Sä käyt niinku tuolla mutkan. Nyt, now's my chance. To wait you here. Joo, mene vaan, jatka matkas. Goddammit! Jatkaa matkaa, niin mä otan sinutkin siitä hissun kissun pois. Oh, no, stupid goddamn. Joku siellä hyräili, mutta se taisi olla se... se tuota niin... niin yksi tyttö. Se, oh god. Se... mikä tää on? Hovineito. En mä tiedä. Mutta F5. We're kinda making progress. Oh, tää on niin hidasta nyt, kun tää on blindiosuus ja mä en tiedä mistä... liikkua minnekin milloinkin. Täällä... siellä on tyyppejä. Siellä kaksi nukkuu. Nyt me voidaan rauhassa koittaa ehtiä luuttia. I'm pretty sure of it. Sitähän mä en tiedä, onko täällä mitään suuremmin, mutta... jos on, niin kaikki kelpaa. Joo. You told her, I believe you did. Okei, okay, F5 vielä tässä, koska jännittää, taas tulee uusi alue. So cool. Kutos jotain, mitä vois ottaa? Nope, tuonnekin pääsee piilla. Alright. Go to Clevering Bolt. Mennään sinne. Uusi alue. Huhhuh. Jännittää. Perhanasti jännittää. Oh god. Yes. Hetkinen. Mitä? Eihän mennään tänne pidä mennä. Mennään takaisin. Mitä ihmettä? Ei. Mitä ihmettä? Voi herba derb. Kai ne... ne on pysynyt tuolla. Rotaat on vapaana nyt. Oh no. This might turn ugly. Rotaat on vapaana. God damn it, ja minä en niitä kyllä vapauttan. Minähän en suostu syötäväksi. Horror of the rats. God damn it! Yritette tulla sieltä, joo. Missä se oli se... hovineito? Nowhere to be seen, huh? Siellä on jotain haettavaa. Mennään hakemaan. Okei. Okay. Jotain luettavaa, joo, nyt ei jää lukemaan. God damn it, pitää mennä eteenkin päin. Ainakin silloin tällä. Bolt, no otetaan. Otetaan bolts. Why not? Grab some bolts. Mm.
Se on niinku yläkerrassa. How do I get upstairs? Is the question. The question. Glass, huh? Joo. Hello there, friends. Ette hyökkää mun kimppu. I'm on your side. Whatever. Onko täällä ketään? Se kiertää tänne, okei. Okay. Äiritse on kuulunut, mutta siisti. Okei. Okay. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Kuulunut, mutta siisti. Okei. Okay. Se kiertää vaan tänne ja nyt mennään käymään ylempänä. Man on a mission. Sä kierrät siellä. Morrats. Missä sä vihetelet? Siellä sä vihetelet. Ja toinen oli tuolla. Okei, elikkä me voidaan tänne mennä ihan kaikessa rauhassa. Master bedroom, I'd say. I'll take your shit. Oho, oho, mitä täällä? Sleep darts, ne on meillä täynnä. Ui, ei. Tää ihan jees, onpahan kuitenkin. Onko se kaikki? Se on vissinkin kaikki. What's that noise? Mikä on tuo kolina koko ajan? En tiedä. Joo, minne sä oot menossa? Onks sä tänne tulossa, herranen aikanainen? Sä olet tänne tulossa. No goddammit. Se melkein meni pieleen tuo tilanne. Tai kuitenkaan. Loot. Tulehan tänne sieltä. Get over here, girl. I put you to bed. Mistä nukkumaan? Olet väsynyt. Huhhuh, melkein säikähi, että nytkö mä jään kiinni? Sitten se yksi on tuolla, okei. Okay. Ooh, shit, bro. Mumble jumble. Uskaltaisko se tää vaan mennä tästä suoraan ylös? Missä sä oot? Sä oot siellä? Okei. Nopeasti, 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 nopeasti. Come on, come on, come on, come on. Oh, tai ihan rauhallisesti. Nuku siinä. Hello there, comrade rat. My friends. Oh, miten? Mun pitäis tyyliin varmaan rikkoa tuon, mutta mä haluan tota rikkoa. Joo, en mä rupea rikkomaan tuon takia. Unbreakable doll, ja siinä on niinku lasia vaikka kuinka paljon. Nyt tässä ei nyt olekaan kettää heti lähettyvillä. Nope. Use a lab key. Enter laboratories. Alright. Se on mennyt toistaiseksi ihan hyvin tää reissu. What? Pull
rat fetus. En mä tuommoista halua, mitä mä tollate. God fucking damn it. Jotain luuttia, joka on rahan arvosta mieluummin. Kyllä tuokin jollekin saattaisi olla, mutta ei nähtävästi meillä. What the fuck is this? Yep, nothing here. Leipä, leipä nassu. Tuota niin. Täällä ei ole mitään luutittavaa tällä hetkellä. Really? Tosos onhan täällä jotain sen. Meillä on nuokin täynnä. Jaa no. Ja se haittaa. Pitäisikö tuo jäädä kuuntelemaan? Mä vaan mietin, että olisiko se semmonen, että aktiiko voiko se tyyppiä, jotka on lähettyvillä, että ne kuulet. Hä? What was that noise? Joten mä nyt en taida uskaltaa jäädä sen takia kuuntelemaan, pitäis mä pössiin. Tää on tää nätti. Nätin näköinen peli yleensäkin. Joo, ei siellä kettaa sinne vaan. Okei, tuolta ehkä pitää mennä. Ehkä pitää mennä tuolta. Hiljaa rotta. Aa, rotasta muistu mieleen. Väärä nappi, miten mahdollista, en tiedä. Mutta käytetään sydäntä. Ei yhtään mitään, täällä ei oo yhtä. Mitä voi aktivoida? Dark Vision takaisin. Ratvisera. Distillery District. Okei, eli pitääkö meidän täällä mitään muuta enää tehdä? Kokeillaan. Kokeillaan nyt ottaa possession. Quiet. Creepy crawling. Tämä saattaa olla erittäin huono idea. Secret room. Ei, mennään tänne. Jäädään tähän odottamaan. Alright, alright. Sitten otetaan tuo Dark Vision takaisin. What? Mitä ihmettä nää oot täällä tehnyt? Play cool rat viser. God damn it, doctor! You're a crazy son of a bitch. Contain the bottle of street can bottle or exhibit plague. Aivan, se oli se seuraavana. Alright, alright. Stick some money! Kabinet. T-kuppi. Varmasti tää tarvii. Silver capacity in the mod of nest. Just. Crazy son of a bitch. Mä pistän kyllä F5. No en nyt. Secret passage to where? Ah, tänne! Okei, no niin. Nyt meidän vaan pitää päästä tätä pois. Eiks olekin? Joo, se meni tonne, okei. Okay. Okei, okay, that's cool. Erittäin siisti ominaisuus. Throw him overboard. Ei täällä ole ketään, me voidaan lähteä ihan rauhassa pois. Paitsi että mielellään mä menen sieltä yläkerran kautta, mistä mä tulinkin tänne. Muistais vaan, että missä se oli se alue. Tässä on nyt tämä. Oliko se tästä? Se muuten oli tästä. Go to the... Clovering Brood. Nyt me mennään tänne. Päästiin suht kivuttomasti tuolta alueelta. That's very good. Ja mehän ei sinne enää pidä mennä takaisin. Ei, katsotaanpa vielä journalista. Optional tasks. Locate Emily. Ei. Use the puddle. Joo. Get past the second wolf light. Joo. Wall of light. Mikä wolf light? En tiedä. Optional use the puddle street alley to get around the walls of light. Okei. Okay. En tiedä. I don't know. Mutta yritetään. Saa nähdä miten käy. Saa nähdä miten äijän käy.
Nyt me tarvitaan blinkkiä. Blinkkiä. Meidän pitää tonne mennä. Vaikka me mennä tyyliin kattojen kautta, olisiko pikkasen siisti, jos sinne löytyy ehkä reitti. Mitä? Seen any more big rat swarms? Please, not now. Please. Not now. Aika paljon vartioita. Sen verran nyt on piettävä kuitenkin taukoa. Että mä käyn hakemassa vielä viimeisen kupillisen kahvia ja sitten jatketaan tämä questilaini loppuun. Vämin. Joten joo, hetki pieni, pistetään siksi aikaa paussille, mutta kohta takaisin ruutuun.